tänään kirkkomme viettää, niin kuin täällä olevat me kaikki varmasti hyvin tiedämme, pyhien apostolien Pietarin ja Paavolin muistopäivää. Muistelemme näitä kahta apostolia yhdessä, sillä kirkon tradition mukaan he kärsivät marttyyrikuoleman samana päivänä Roomassa keisari Neron vainoissa noin vuonna 67. Samalla päättyi myös heidän juhlistaan juhlaansa valmistanut apostolien paasto, joka alkoi viikko helluntain jälkeen. Tänään päivänä vietettävän juhlan ja helluntain välillä on hengellinen yhteys, sillä apostolien toiminta on suoraa jatkoa tuolle helluntain tapahtumalle, jossa apostolit saivat pyhän hengen armolahjan. Apostoli Pietari kuvataan kallioksi, jolle Kristus rakentaa kirkkonsa. Ja apostoli Paavali tunnetaan innokkaana evankeliumin julistajana, joka levitti sanomaa Kristuksesta laajoilla alueilla. Me tämän päivän kristityt nyt 2000 vuotta ja enemmänkin myöhemmin olemme eläviä esimerkkejä apostolien työn tuloksessa. Sitten Pietarin ja Paavolin elämästä löytyy myös epäuskoa ja heikkouksia. Kumpikin heistä esimerkiksi kielsi Kristuksen. Ennen vangitsemistaan ja kärsimyksiään Jeesus sanoi Pietarille: totisesti tänä yönä, ennen kuin kukko laulaa, sinä kolmesti kiellät minut. Niin myös tapahtui. Paavali puolestaan tunnettiin ennen käännytystään Saulin, joka vainosi kristittyjä hyvin määrätietoisesti ja tehokkaasti. Inhimillisistä heikkouksista huolimatta ja Jumalan armon vaikutuksesta Pietarista tuli apostolien esikoinen ja kirkon uskon kallio. Paavalista taas kasvoi pakanakansojen valistaja ja Kristuksen kirkon kammarkuja. Jumalan armon vaikutus teki tyhjäksi heidän keskinäisen erimielisyytensä ja heistä molemmista tuli väkeviä uskon sankareita. He jakoivat saman innon evankeliumin julistamiseen. Tämä palava rakkaus Kristukseen johti lopulta molempien marttyyrikuolemaan. Olemme valmistautuneet tähän juhlaan 5 viikkoa kestäneellä paastolla. Paasto on katumuksen ja mielenmuutoksen aikaa, jolloin voimme keskittyä omaan sisimpäämme ja itsetarkkailuun. Kun tarkkailemme itseämme, tulemme tietoisiksi omista puutteistamme ja heikkouksistamme. Apostolit Pietari ja Paavali ovat meille erinomaisia esimerkkejä siitä, miten Jumalan armo muuttaa ihmisen heikkoudet vahvuudeksi ja vajavaisuudet täydellisyydeksi. Apostolit ovat meille myös muistutus siitä, ettei kirkon työ ole yksin uurtamista. Olemme vahvoja yhdessä ja Jumalan voima tulee juuri ilmi yhteisöllisyydessä. Yhdessä muodostamme paikallisseurakunnan, eklesian, Kristuksen kirkon.
yhdessä muodostamme myöskin tämän, voiko sanoa, Puroniemen seurakunnan, Puroniemen seurakuntayhteisön, jonka liittyvää juhlaa myös tänä päivänä vietämme. 55-vuotisjuhlaa kirkon työssä ja kirkon nuorisotyössä tällä paikalla. Puroniemen leirikeskus ja sen apostoleille Pietarille ja Paavolille pyhitetty leirikirkko ovat jo siis tuon 55 vuoden ajan kutsuneet lapsia, nuoria ja aikuisia kokemaan kirkon yhteisöllisyyttä leirien ja erilaisten tapahtumien kautta. Täällä on laulettu, leikitty ja naurettu, mutta myös hiljennytty ja rukoiltu. Yhteiset jumalapalvelukset ovat olleet tapahtuman keskipisteessä ja niistä on ammennettu henkistä ja hengellistä voimaa oman uskon lujittamiseksi. Voisi sanoa, että tämä leirikeskus on rakkaudella ja rukouksella rakennettu ja ylläpidetty. Sen tähden se palvelee myöskin tänä päivänä. Sen tähden se palvelee myöskin tulevaisuudessa. Se palvelee teidän yhteisellä voimallanne. Se palvelee sillä uskolla ja toivolla ja rakkaudella, joka kirkossamme ja sen lapsissa, sen nuorisossa, sen tulevaisuudessa elää. Mä haluan toivottaa teille kaikille tänne kokoontuneille mitä parhainta pyhien apostolien Pietarin ja Paavolin juhlapäivää, tämän seurakunnan rastikkapäivää. Me olemme täällä lasten täällä vuosikymmenten mittaan kokoontuessa varmasti paljon oppineet. Jokainen on oppinut jotakin. Jokainen muistaa mielessänsä aina jotakin, mitä täältä on mukaansa saanut. Ja sitä on varmasti paljon. Mutta yksi, mikä on keskeistä, on se rukous, joka opettaja Mieli opetti. Olemme oppineet sen kukin omalla kielellämme, niin kuin eluntain muistossa toisaalta eläin, voimme hyvin tietää ja tuntea ja todeta. Ja tämän päivän juhlaan te olette halunneet merkitä myöskin yhdeksi sisällöksi, että myöskin tuo historia, joka silloin eli kun tänne tuolta Keiteleen hiekasta tultiin, eli aidosti ja oikeasti useampi kielisenä historiana tulee tulevaisuudessa elämään varmasti vielä useampi kielisenä historiana. Sen tähden pitäkäämme muistossa, pitäkäämme pyhänä, pitäkäämme myös elävänä ja sitä, mikä kuului meidän vanhempiemme ja meidän isovanhempiemme identiteettiin. Heidän identiteettinsä rakentui heidän uskostaan, heidän kielestään, heidän kulttuurissaan, heidän tavasta elää tässä maailmassa, iloita, itkeä, surra, rukoilla, ilmoitella, mutta aina turvata korkeampaan voimaan, aina turvata isään. Siksi tuotto meidän taivaallimme. Olka pyhänny sinun nimi, tulkaa sinun valtu, roika sinun tahto kuin taivaassa mukaivua. Anna meille tänä päivänä meidän jokapäiväinen leivy. Rosti meille meidän vellat, kuin myös rostimme niillöille, ketä ollaan meille vellissä. Älä vie meidät mainitukseen, jästä meidät pahas. Sinun häi on valtu, väki ja kunnivo, nykyäänkin ainos ilmaisen iän. Aamen.